Tatu Miettunen, valmistut lauantaina ylioppilaaksi. Millaisin työtakana työtakana ollut tämä valmistuminen? Kyllähän tässä nyt 3 vuotta on tehty aika tiukkaa tahtia hommia, että varsinkin urheilulukiossa urheilun ehdoilla valmistautuminen 3 vuoteen, niin kyllähän se tuo oman mausteensa tähän. Millaisin arvosanoin valmistut? No, kyllä ne aika vahvat M-paperit on, että ainakin toi Englannista saatu laudattu, niin kyllä on todella tyytyväinen siihen. No, mitkä on seuraavat peliliikkeesi? Armeijaa, jalkapalloa, muuta elämää? No, heinäkuussa nyt mennään suorittamaan armeijaa ja sen jälkeen vielä ainakin ensi kausi ollaan Ilveksessä ja sitten katsotaan mitä tehdään. Keskiviikkona pelattiin Ilves-Haka Pirkanmaan derbi. Huikeat otteet toivat sinulle avauskokoonpanopaikan ja maalin. Minkälainen fiilis se oli tehdä maali siinä ja lunastaa paikkas Ilveksen kivikovassa rosterissa? Kyllähän se tuntuu hienolta. Varsinkin näin kauan ollut Ilveksessä juniorista lähtien ja saada pukessa paita päälle. Ja varsinkin tuollaiseen peliin, kun saa tehtyä avausmaalinsa, niin mikä sen parempaa. Tosiaan 5-vuotiaasta asti pelannut Ilveksessä. Minkälaiset tavoitteet sulla on jalkapalloilijana? Tulevaisuus on vielä edessä. No, tässä nyt varmaan aika monella juniorilla ja lapsella on unelma päästä sinne Eurooppaan isommille kentille. Ja kyllä itsekin sinne varmaan haluaisin päästä ainakin kokeilemaan jossain vaiheessa, mutta käynyt ainakin ensin nostetaan Ilves Veikkausliigaa ja haluan voittaa Ilveksenkin kanssa vielä jotain. Matkalla kohti Veikkausliigaa Ilves. Se on kovan työn takana vielä, mutta sunnuntaina kohdataan KTP tällä matkalla. Minkälaisiin ottelu odotat tulevan siitä? No, varmaan ihan yhtä intensiivinen kuin Hakapelistäkin, että tärkeitä pisteitä jaossa nämä alkukaudenkin peleissä. Että ei voida lähteä mitään löysäilleen siihen peliin, että täysillä alusta lähtien ja 3 pistettä pitää ottaa kotiin. Kiitos paljon Tatu Miettunen ja onnea juhliin. Kiitos.